Tervetuloa Suomen coaching-yhdistykseen. Olemme Suomen suurin coachingista ja valmentavasta otteesta kiinnostuneiden sekä coaching-opiskelijoiden oma yhdistys. Liity monipuoliseen yhteisöömme, joka edistää coachingin tunnettuutta ja arvostusta Suomessa. Olemme coachien kotipesä. Jäsenenä pääset osallistumaan koulutuksiin ja työpajoihin sekä saat profiilisi esille verkkosivuillamme olevaan coach-hakuun. Verkostoitumalla tapahtumissamme saat uusia oivalluksia ja jaat kokemuksia vertaistesi kanssa. Oletko valmis kehittämään itseäsi ammattikoutsin tuella? Tule mukaan koko piiriin, jossa saat coachin ja coachaat. Näin kehitymme yhdessä. Liity joukkoomme helposti. Mene osoitteeseen www.coachingyhdistys.fi, paina liity jäseneksi ja täytä tietosi. Seuraa meitä sosiaalisessa mediassa saadaksesi päivitykset tulevasta toiminnastamme. Lämpimästi tervetuloa jäseneksemme, nähdään yhdistyksen tapahtumissa. Tervetuloa mukaan kehittyvään ja kasvavaan Suomen coaching-yhdistykseen. Me olemme suomalaisen coachingin sydän ja tulevaisuus.